paljonkin tilaa. No niin, mä en ikinä oppinut tykkäämään tästä, minkä mä tein jossain vanhassa videossa. Eli pilataan uusi. Meillä on tässä nyt aito ja feikki koso, joita pitäisi lähteä testailemaan. Ja tänne NSOEM tuhkakuppisysteemijuttuun istutetaan metallinen USB-portti. Tossa nyt on muovinen, mutta mä ajattelin, että tehdään takapenkkiläisille tosta muovisesta USB-portti. Vaikka suksiluukkuun tai johonkin. Ei se keskipenkki niin usein ole käytössäkään. Joo. Sieltä tulee liittimet ja itse portti. Testataan mahtuuko se nyt edes paikalle ja tehdään tää ensimmäisenä. No eihän se sinne mahu. Meillä on täällä yleismittari, joku moponakku. Ja tää oli feikkikoso, halvalla sain. Ja tässä on oikea. Nää yrittää ilmeisesti olla niinku samanlaisia, mutta jo paketista näkee, että kosossa on oikeat värit. Feikkikosossa on hyvin himmeet. Avataan tää feikki ensimmäisenä. Mä en tiedä mitä tosta aikaisemmasta tuli, kun mä istutin ton USB-portin tuohon. Ai se laatikko näkyy vielä. Koska mulla oli jäänyt 4K 60 fps päälle ja mä en tiedä saanko mä semmosilla resoilla mitään editorista pihalle. Täällä on teline. Fosfoliittimet, kaksipuoliset teipit, ite mittari. Ja meillä aidosta paljastuu rosvoliittimet ja teipit, tarra. Pitää liimata sekin varmaan oveen. Elikkä tää oikee on ainakin pimeä ilman virtaa. Feikki on, sä näet tuon läpi. Siellä näkyy kaikki muukin läpi. No täällä näkyy vähän vähemmän. Niin näissä ei ole mitään herätettä kummassakaan. Tää nyt saattaa aiheuttaa pienimuotoisen ongelman siinä mielessä, että sinne tulee jatkuva virta sinne johdolle, mihin nämä olisi suunniteltu. (11.8) Haluaako joku tällaisen? Eihän tollasta pysty käyttämään ollenkaan. Sitten otetaan tää aito. 12.4. Huomattavasti parempi. Kilopultilla. Joo, eli nyt on kytkennät. Moni varmaan itkis, kun käytit teippiä ja on palovaara ja paskan näköiset liitokset ja kaikki.
Elikkäs tän vakiojohtosarjan hyvät puolet on se, että se menee vakiotupakin sytyttimen sulakkeen kautta. Eli jos jotain on pielessä, niin se polttaa sen ja mun ei tarvii alkaa tänne alle räpläämään omaa sulaketta. Joka tarkoittaisi sitä, että mun pitäisi purkaa tää koko sydämi aina irti autosta, että mä näen sinne sulakkeeseen. Toinen hyvä puoli on se, että näille saadaan valmiiksi herätevirta käyttämällä tätä. Elikkä näin päällä koko ajan. Mutta miinuspuoli on siinä, että me ei saada tarkkaa lukemaa vahvistimelta tuolle volttimittarille. Ja joo, sinne tuli vähän asennuskraidua. Tuo pitää ehkä joskus tehdä uudelleen, mutta en tänään jaksa. Ja pitääpä pistää tuo akku laturiin. Pitää varmaan kasata tää keskikonsoli nyt sinne autoon. Tähän pitää jossain vaiheessa tilata lisää ruuveja, jos mä muistaisin. Tästä puuttuu. Onhan siinä ratin keskimerkissä kiiltävää, niin otetaan tommonen Jonne-nuppi.